Namaste, ihanat joogit, ja tervetuloa mukaan tähän vartin joogaan, joka on suunnattu sellaisiin päiviin, kun ollaan istuttu paljon. On se sitten työpaikalla, lentokoneessa, autossa, missä tahansa. Tämä harjoitus saa lantion avattua ja saa sieltä sen, ne kireät lonkankoukistajat venytettyä. Antaa toivottavasti teille paljon, toivottavasti tykkäätte, nautitte. Muistakaa, että harjoituksen ei tarvitse olla tuntien mittaista, että se toimisi. Ihan semmoisella lyhyelläkin harjoituksella saa jo todella isoja tuloksia. Ihana, kun oot täällä tänään. Mun nimi on tosissaan Diana ja tätä Dia Yoga -kanavaa mä pyöritän. Ja ilo, kunnia saada jakaa mun joogaharjoitusta sulle just sinne sun kotiin tai missä ikinä ootkaan. Jos et ole vielä tutustunut tähän kanavaan, kurkkaa, siellä on satoja videoita. Meillä tulee viikoittain uusia videoita tänne ja meillä on ihana yhteisö ja otan aina teidän toiveet kuulolle, mitä ikinä te pyydätte. Tämäkin oli sellainen, että jotain niin kuin lantiolle, jos on päivittäin, tiedätkö, siellä työkoneen ääressä ja tuntuu, että lonkankoukistajat, että on niin kireet, että alas selkä huutaa jatkuvasti hoosiannaa ja ryhti alkaa mennä jo vähän huonoksi, niin tässä on tämmöinen harjoitus. Tänään me aloitellaan tämä harjoitus seisaltaan, eli saat käydä ihan seisomaan. Ja mukavasti otat ihan vaan sieltä jalkojen lantion leveydelle. Anna jalkapohjien juurtua lattiaan, anna käsier olla siellä vartalon vieressä, pyörätä vähän se hartioita taakse, rintakehän auki. Hyvä. Ota seuraavalla sisäänhengityksellä ihan käsiä sieltä ylös. Tunne, kuinka lonkankoukistajat notkistuu. Ja sitten kädet takaisin alas. Toista vielä kerran tää. Ota syvä sisäänhengitys. Tuo kädet ylös. Ja ulos hengityksen, laske kädet alas ja laske kädet vyötärölle. Lähdetään ihan hetkeksi pyörittelemään täältä vähän se lantiota. Tämä on niin tärkeä liike, eikö se ole maailman simppele, mutta erittäin antoisa. Tällainen niin kuin rauhallinen lantion pyörittely avaa sitä alaselkää, hoitaa selkärankaa, avaa lantiota. Vaihat suuntaa, pyörittele toiseenkin suuntaan. Hulavanne vaan puuttuu tästä touhusta. Hyvä. Sitten saat tulla sieltä takaisin keskelle. Jätä vasen käsi vyötärölle, nosta se oikea käsi ylös ja kurota oikeata kättä tänne vasemmalle. Laske hartiat rennoksi ja tunne taas vahva venytys syvällä lonkankoukistajassa. Paina oikeata jalkaa alas lattiaan. Hyvä. Pala takaisin ylös, laske oikea käsi vyötärölle. Vaihda puolta vasen käsi, liukuu ylös ja kurota. Hieno. Paina vasenta jalkapohjaa lattia, sitä on niin mahtava asetama kestä. Hyvä, ja takaisin keskelle. Vau, ihan pelkeä tuli tuolla tähtiä silmissä, kun tää oli niin hyvä. Käännyn tälleen päin, niin nähdään, mitä tehdään seuraavaksi. Ota sieltä sormia ristiin selän taakse. Lähde nostamaan rintakehä ja otat nyt taaksepäin taivutusta. Pyöräytä hartiat taakse, käännä häntäluuta vähän alaspäin. Aktivoi pakaralihakset tukemaan selkää. Ja sitten ulos hengityksessä koukista polvet ja lähde laskemaan rintaa alas sinne reisille. Hyvä, anna pää roikkua. Anna käsiä tulla niin pitkälle yli, kun ne on tullakseen. Koukista polvia niin paljon kuin tarvitsee. Hengitä. Ja sitten vapauta kädet alas lattiaan. Astutaan sieltä oikeata jalkaa pitkälle taakse. Hyvä. Ota askel kyykky, eli tuot sieltä rintakehä vähän eteenpäin. Anna lantio tulla vaan alaspäin.
Hengitä hetki. Vapauta sitten sieltä oikea polvi. Ja jos haluat, voit tuoda oikea jalkapöydäkin alas. Ja nosta ihan hetkeksi se oikea käsi. Hengitä ulos ja nojaa vähän sen sinne vasemmalle. Vähän kuin äskenkin tehtiin. Ja sisään hengityksellä tuu takaisin ylös. Saat laskea sieltä se oikea käden alas lattian. Ja pyöräytetään vasen käsi ylös. Hyvä. Ihan miten itse tykkäät. Saat nostaa polvea, jos haluat. Tai jättää jalan alas lattiaan. Pidä ihan hetki näin. Yksi, mikä on kiva täältä tehdä, jos se tuntuu okolta, että sä lähdet tuomaan koukkuun sitä sun oikeata polvea. Ja jos haluat, jopa halutessasi nappaa vasemmalla kädellä kiinni oikean jalan varpaista. Tälleen saadaan myös sinne etureiteen taas venytystä. Mut ei ole pakollinen, saa pitää tätä täällä ihan tällaisessa versiossa. Lasketaan sitten se vasen käsi alas lattia ja sitten otetaan takareiden venytystä. Lähdet tuomaan lantiota taakse. Kato, että sulla on nätissä linjassa siellä. Alaselkä pysyy suorana. Voit tukea käsiä jollain juukablokella, jos tuntuu, että menee liian tiukaksi. Hyvä. Laske hartiat alas. Käännä suupielet ylös. Ja hengitä. Kato, että vasemman jalan polvi ja varpaat osoittaa ylöspäin. Ettei käy silleen, että se lopsahtaa sinne sivulle. On ihan se aktiivinen venytys. Hengitä rauhallisesti. Hyvä. Ja sitten tuodaan polvea taas koukkuun. Nosta sun oikea polvi ja ota pieni ponnahdus. Astu sieltä jalat vierekkäin. Lasket vähän sen päätä. Ja sisähengityksellä kädet säärille. Nouset semmoiseen 90 asteen kulmaan. Ulos hengityksellä taas alas. Ja sitten sisähengitys. Otetaan sieltä vasenta jalkaa pitkä askel taakse. Käy ihan hetkeksi askel kyykky. Anna lantio tulla alaspäin. Hengitä. Kurkaa, että se polvi ja nilkka aika hyvässä semmoisessa linjassa. Ei jää nilkka hirveän paljon taaksepäin. Muista hengittää. Paina sieltä vähän sitä vasenta kantapäätä poispäin. Ja sit voit laskea jo vasemman polven. Otetaan hetkeksi vasen käsi ylös. Oikea käsi voi tulla sinne säärelle. Ja sitten vähän se taivutat sieltä vasen käsi tänne oikealle. Ja tässä on vahva lonkankoukistajan venytys. Aivan huikea. Tullaan takaisin keskelle. Lasket vasemman käden alas ja otetaan seläkiertoa. Oikea käsi pyörättää ylös ja tässä tuntuu ihana vapautus alaselässä pakaralihaksessa. Taas sama juttu, ja voi kokeilla, että jos miltä tuntuisi. Nyt siellä on just joku lauta. Jos sitä toisi sitä vasenta polvea koukkuun. Ja sama juttu, voit myös napata kiinni varpaista. Nyt tuntuu, että meillä ei jalka kramppi, niin mä pidän ihan tämmöisen lempeämmän versio. Aina toi vasen jalka leikkii mun kanssa. Hyvä. Vapauta sitten se vasen sääri, vapauta oikea käsi ja lähde työntämään lantiota taakse. Taas kurkkaat sun linjaukset. Polvivarpaat tosottaa ylöspäin. Kuvittele, että sä vähän vedät sitä oikeata lonkkaa taaksepäin linjaan vasemman kanssa. Vasemmalla puolella polvi ja lantio mielellään samassa linjassa. Hartiat alas ja rauhallinen hengitys.
Oikein hyvä. Jatketaan matkaa, polvi tulee koukkuun. Tällä kertaa me ei tulla enää seisomaan, vaan saat tukea sieltä käsilläs. Ota askeleen alaspäin katsovaa koiraa ja lähdet vähän sen pulkemaan sieltä kantapäitä ylös alas. Rauhallinen hengitys. Sitten saavutaan sieltä lankkuun ja lankusta polvet, rintaleuka alas. Käydään vatsalle. Otetaan seuraavaksi sfinksiasentoa. Lasket kyynärvarret alas lattian. Aktivoi sieltä vähän etureisiä. Paina jalkapöytiä lattiaa. Ja tämähän on ihan täyttä semmoista vastapaino kaikelle istumiselle. Saadaan lonkakoukistajat oikein pitkiksi. Hoidetaan vähän alaselkää. Hyvä. Vatsalihakset tukee selkää. Vedä sitä häntäluuta kohti kantapäitä. Tässä on niin tärkeää se, että sä pidät huolta selästä turvallisilla linjauksilla. Nimenomaan se etureidet, jalkapöydät, pakaralihakset, vatsalihakset ja sitten selkä pitkäksi, eli häntäluuta kohti kantapäitä. Ihan kun sä kiertäisit sitä häntäluuta alle, vähän niin kuin kissa-asennossa. Hyvä. Lähdet vähän sen laskemaan rinta alas. Ja nyt ihan vähän omia rajoja kuunnelle. Otetaan syvä sisähengitys, paina kämmenet alas lattia ja nouset vielä ylös. Ylös vähän ylemmäs tämmöiseen niin kuin koobra-asentoon. Hengität, jos tää tuntuu ihan aivan liikaa, niin sit tuut lähemmäs lattialle. Muista, se on sun keho, vaan sä tiedät, mikä toimii sulle ja sopii sulle tänään. Ja takaisin alas. Hyvä. Kädet tulee vartalon viereen ja otetaan vielä lapsen asento tähän loppuun. Voit ottaa nyt polvia hieman erille ja antaa se koko ylävartalo tipahtaa sinne polvien väliin. Kädet voit jättää joko eteen, tuoda otsalle, mikä ikinä tuntuu hyvältä. Hengitä hetki ja tämä jää tänään tosissaan viimeiseksi asennoksi. Anna itses maadottua. Huomaa, kuinka kivasti tämä kans avaa sitä alaselkää ja venyttelee pakaralihaksia. Ja tässä oikein syviä hengityksiä. Hyvä. Ja sitten lähdetään nostamaan päätä. Saat tokea sieltä vähän se käsillä. Pyörätetään jalat eteen ja ihan hetkeksi vielä istutaan alas. Menin Chen tilaan. Tuodaan käsiä yhteen sydämelle. Kiitos sulle. Namaste. No. Toivottavasti sä tykkäsit. Oli mun mielestä ainakin semmoinen mukavasti lantiota hoitava ja aika kivasti jopa kiireisempääkin päivää sopiva harjoitus. En tiedä mitä olit mieltä, kerro mulle, sitten mä tiedän. Eli saa kommentoida tuohon alas, heittää peukkuu, yläpeukkuu, toivottavasti ei alapeukkuu, mutta on aina vastaanottavainen kaikille rakentavalle kritiikille. Kiitos, että olit tänään mun kanavalla ja jatketaan taas yhdessä. Ihanaa illan jatkoa tai päivän jatkoa. Moikka!